Sinne menee Bob Marley ja kuulija tulee tänne Yle Kuun studion Annin pari. Minä olen Olka K, joka olen saanut vieraakseni Jussi Parviaisen, teatterin tekijän ja puhujan. Mä käytän nyt aika iso termiä Jumalan armosta, mutta käytinpäs. Sun kanssa puhutaan tässä tunnin aikana muun muassa hyvästä ja pahasta, mutta mä tuossa puhuin mun tuottajan kanssa ja se sanoi, että no joo, kyllähän ihmiset sut tietää, mutta mä nyt tämän verran niittään tuolta, kun susta tietoja kaivelin. Sä oot syntynyt Kuhmossa, Kainuussa, oot toiminut näytelmäkirjailijana, teatteriohjaajana, teatterikorkeakoulun johtajana 80-luvulla. Sä oot ennakkoluuloton oman ties kulkea, tämä meneekin niin kehumiseksi, että mä en jatka tästä eteenpäin. Tässä se tuli nyt tärkeimmät. Ja televisiolle oot tehnyt kaikkea semmoista. Miten sä voit justiinsa nyt, tänään armoitettuna päivänä? No tänään voin aika hyvin. Kyllä tästä vähän väsymystä ollut, kun mä oon tehnyt kustannussopimukset parista kirjasta ja nyt ne pitäisi saada valmiiksi. Että molempia deadlineit on jo ollut, niin niitä. Sitten mulla on tuo väitöskirja, joka on nyt ollut viimeistelyvaiheessa kohta 1,5 vuotta ja niitä väännän, että aika paljon koneen ääressä, selkäkumarassa. Koskeeko kaikki teatteria vai ihmisenä olemista? No ei oikeastaan koske yhtään teatteria. Tämä väitöskirja koskee sillä tavalla, että kun mä kirjoitin siitä jo, julkaisin 1,5 vuotta sitten hybris-dramaturgian filosofiaa, niin siinä kehitellään vähän teatteria. Niin kun, tai kun teatteri, siis sillä tavalla koskee teatteria, että teatteri syntyi niin länsimaisen filosofian tai tämmöisen meidän maailmankuvan synnyn aikoihin, ja syntyi ikään kuin tämmöiseksi havainnon malliksi, jossa jäljittelemällä toimivia ihmisiä eroteltiin hyvä ja paha. Niin sillä tavalla, kun tämä on aika niin kuin eettinen, tämä hyvin eettistä tutkimusta tämä väitöskirja, niin sen takia se koskee sitten teatteria tuolta osin. Muuten noilla ei sen kanssa ole mitään tekemistä. Mä enäpä vähän sitä mikkiä lähemmäs suuta. Tämä on sinne pornomikki, että puhut oikein siihen, että saadaan tuo sun narina kunnolla kuuluvi. Mutta maailmassa on, jos nyt hypätään toiseen asiaan, maailmassa on yli 1 miljardia janoista ihmistä ilman puhdasta vettä. Likainen vesi tappaa joka päivä 4500 lasta. Janopäiväkeräys lähti käyntiin tällä viikolla. Mitä sulle tulee mieleen sanasta vesi? No tuosta ongelmasta, jonka sanoit, niin tuo ongelmahan on tietysti suoraan ihmisten pahuutta, että äsken koitin soittaa tyttärelle, niin kuin tyttäreni muisti sen tilaston. Puhuttiin siitä yhtenä päivänä just, oliko se niin, että 5 maailman rikkainta ihmistä, joka tapauksessa 5 maailman rikkainta se oli, mutta en muista kuinka paljon omaisuudesta, olisiko se ollut 1/3 omaisuudesta, jos ne antoivat poissa, niin kaikille maailman ihmisille voitaisiin taata puhdas vesi ja sitten myös lääkkeet, kaikki lääkkeet, siis aidsia ja malaria ja monet muut. Siis ihmistä, ei valtiota, vaan ihmistä nimenomaan. Joo. 5 maailman. Niin siis 5 maailman rikkaita ihmistä hän omistaa siis enemmän kuin siis joku Yhdysvallaton tai jotakin näin. Että nehän on siis niin kuin ihan älyttömän rikkaita jotkut sitten, eikä me edes tiedetä kuinka rikkaita, kuinka paljon ne omistavat eri kautta. Tuommoinen joku Bill Gates esimerkiksi, joka nyt on lahjoittanut malariaan ja AIDSiin, jota tuo Jari Sarasvuo tuolla ylistelee, että se on Time-lehden kannessa oli kuva vielä, kun siellä oli tämä rokkari Bono, joka muuten on kyllä hauska mies ja itsellään on tämmöiset köyhyyden poistamisohjelmat, joihin perehdyin, kun mä olin katsomassa Davosin maailmantalouskonferenssia 2020 seuraamassa viime talvena, niin niillä nyt on kaikennäköisiä suunnitelmia, niin Bono seisoi sitten nyt näiden Bill Gatesin ja Rouva Gatesin välissä kuvassa, että siinä on niin kuin maailman parhaimmat ihmiset, kun on lahjoittanut rahaa. Bono ei ole lahjoittanut niin paljon, mutta se on puhunut siitä, ja Gates on lahjoittanut kyllä, ja sitten jotkut on lukevassa sen asian niin, että Gates on lahjoittanut niin paljon, että silloin on hoidettu sekä malariaa että AIDSi, mutta tosiasiassa YK on pistänyt jo monta 10 kertaa enemmän kuin toi, eikä malaria ja AIDS ole millään tavalla hallinnassa. Mutta jos oikeasti ihmiset haluaisi poistaa ton vesipulan, niin se olisi poistettavissa. Se, että sitä ei poisteta, niin se on vaan niin kuin pahuutta. Ei se, että antaisi omaisuudestansa pois, niin muuttaisi niin kuin maailmantalousjärjestystä tai sortaisi vapaata markkinatalousjärjestelmää tai mitään. Sitä rahaa voitaisiin vain antaa sinne ja sit siitä voisi kehittyä uutta teollisuutta ja sitten se veden kuljettaminen, se mobilisointi ja organisointi ja muut, niin se takaisi vaikka mitä. Ja sitten siellä voitaisiin kehittää vaikka minkä näköisiä aktiviteetteja ja osaamisia. Se on vain tapa tai kysymys siitä, että kuinka tämä asia ajatellaan ja toteutetaan. Miksi on niin yksinkertaista?
Se kuulostaa niin yksinkertaiselta. Se on yksinkertaista itse asiassa. Eihän se, jos se vie tonkan, niin kuin noin tiputtaa lentokoneesta sapuskapaketteja tai vie autoilla, rekoilla. Mutta siinähän on ollut aina se, että siinähän on heti sekä oman maan että kuljettajien että lähettäjien niin kuin kriminalisoinnista näyttöjä, että jotkut varastaa sitä siitä välistä, että paljon sun kehitysavusta on varastettu suoraan tai jätetty käyttämättä, kun Suomi joskus auttoi Venäjää jonnekin Valko-Venäjälle, Siperiaan, jonnekin rakennettiin joku leipomo, josta oli Yleisradion mainio dokumentti. Siis maailman suurin taikinakone siellä oli, että kaikki rahoittaisi leipää. Niin joku sitten paikallinen rosvo varasti siitä taikinakoneen sähkökeskuksesta semmoisen pienen osan, jonka pystyy myymään eteenpäin, kun taikinakoneen osat on muuten niitä ei isolla kapporukalla saada vietyä. Ja se myi sen, niin sitten se leipäkone pysähtyi ja mutta sitten ne venäläiset siinä ympäristössä oli sitä mieltä, että hyvin oivalsi chanssinsa. Niin se on siis niin kuin kerran olin tuossa pankissa ja siinä oli kaksi, silloin tämä Nordea, ne oli taas olla Merita silloin, se oli COP vielä silloin. Okei, no sitten se on tosi menneisyyttä, joo. Se oli 95 vuonna kyllä, että olisiko se ollut Merita sitten. No joka tapauksessa niin sitä oltiin lopettamassa sitä Kruunuhaan konttoria, siitä oltiin poistamassa väkeä. Sitten mä kysyisin sitä niitä ihmisiltä, jotka oli semmoisia yli 50-vuotiaita naisia, että ne valittelivat, että ikinä ei tule enää töitä. Ja sitten että ei tule pääsemään minnekään töihin. Että mille teistä tuntuu tuommoiset, jotka on tämän pankkitärviön aiheuttanut ottamalla lainaa niin kuin mielettömästi ja tietää, että ei aiokkaan koskaan maksaa sitä pois ja sitten, että pankit tuhoutuu siinä ja näin. Niin nämä molemmat oli niin kuin kirkkaat sitä mieltä, että hyvin oivaltaneet saumansa ja hyvin toimineet, eivätkä kyenneet näkemään edes niin lyhyttä yhteyttä siinä, että se suoraan aiheuttaa heidän työttömyytensä. Että kun ihminen perusjutuiltansa on niin ahne ja niin itsekeskeinen ja vaan niin kuin itseään kohtaan toimiva, niin ei se pysty mieltämään noita prosesseja edes. Mä olin Afrikassa just muutama viikko sitten, Etelä-Afrikassa ja sitten käytiin Namibiassa ja siellä on se Kutaharun tosi köyhä alue, jossa ihmiset asuu niissä aaltopeltihökkeleissä. Niillä on vettä siellä kyllä, mutta sitten ne tienvarsien pelto-osat, jotka ei ole semmoista ihan maata, jota ei pysty kaivamaan, niin ne on hautausmaita ja ne elää keskimäärin 37-vuotiaaksi ja 80% niistä sairastaa AIDSia, jotka on siis tunnustanut sairastavansa, kai ne kaikki sairastaa, koska ne kaikki parittelee, lapsia tulee paljon ja lapsia tehdään paljon siksi, että niitä kuolee niin paljon jo siinä lapsena. Ja sitten geneettisiä muutoksia tietysti on syntynyt aika paljon, on silmättömiä lapsia tai ties mitä ja tällaista näin, niin kyllä se niin kuin ne itse ei ikään kuin tajunneet sitä, että se ne sekä tajus sen, että ei ja omalla tavallaan, mutta ei niin kuin me, että ei se ollut niille semmoinen tilastotekijä eikä mitään, ne oli aika onnellisia ja pienet radiot soi ja ne tanssi ja jammas ja lihaa ne söi siinä ja asunnot alkeellisia, mutta siinä niin kuin kylpi ja että se ihminen vähän niin kuin tottuu ja ehkä sitten siinä tuli mieleen se, että mitenkä paljon niin se, että tänne tuotaisi jotain, niin auttaisi. Toinen asia tuli mieleen se, että kuinka näitä ihmisiä kehottaisi niin tekemään töitä. Siinähän on sellaisia pieniä puoteja, joissa joku myy jotain vihannesta tai jotakin, mutta se on melkein sama, jos sä menet niin kuin pahimmille Afrikan köyhyysalueille ja sitten sanot, että ei niille rahaa pidä viedä eikä vettä ja ruokaa ja lääkkeitä, vaan opettaa ne itse tekemään työtä. Niin se on melkein sama kuin sanoisi sokealle, että alat saada korvausta heti kun näet. Tai rullatuolissa istuvalle, pyörätuolissa istuvalle ihmiselle, että kyllä tässä varmaan sulle järjestetään olosuhteista, kun kävelet ensin. Että ne on melkein niin isoja ne kulttuuriset ja sitten sieltä näkökulmasta, mistä ne katsovat sitä omaa tilannettansa, niin se asia näyttää toiselta. Tosin jano tuntuu varmaan janolta kaikista, mutta sitten taas kun sä oot nälissäsi ja sitten kun se on niin kova se fakta, että kun sä et ole saanut ikinä ruokaa ja sulla puuttuu tietyt suojaravinteet ja proteiinit, niin onhan ne siis niin kuin, nehän on tuhoutunut jo niin kuin sikiövaiheessa ja sitten siinä varhaisessa lapsuudessa ja muuta. Että sehän on siis se katastrofihan on semmoinen, että sitä ei kestä niin kuin ajatella.
jos ne on siinä tyytyväisiä ja iloisia, niin se on vähän niin kuin, että se on aiheuttanut tietyn tämmöisen tämän kehitysvaiheessa niin kuin varojen ja olosuhteiden puuttuminen, on aiheuttanut tietyn kehitysvamman. Ja sitten sen ilo ja muu niin on jotain muuta. No voiko sitä sitten rinnastaa sitten siihen meidän iloon, että me iloitaan sitten niin kuin nelivetoisesta autosta tai että tuosta kakusta, jossa on mansikat vielä tuon kerman päällä tai tohon ja näin. Että se on niin kuin, mutta jos ajatellaan, että ihmiset syntyy tasavertaisina, tasa-arvoisina ja näin, niin kuinka se ihmisoikeuksien perusjuttu, niin kuinka se sitten soveltuu näin eriarvoisessa maailmassa ja sitten taas kuinka ihmiset itse sen ymmärtävät. Onko niin, että jotkut niin kuin vaan etiikan tai moraalin vartioina tuovat näitä faktoja ikään kuin kolmansiksi tekijöiksi tähän, että on olemassa varakas maailma, sitten köyhä maailma, sitten kolmas tekijä, jolla sondeerataan näitä ja luodaan siihen ristiriitaa. Mä en ole ihan varma, että siinä edes on niin isoa ristiriitaa. Mutta tietysti kyllä tautiin kuoleminen on kivuliasta ja veden puute on hirveää ja ei ole komeaa nähdä niitä kuvia, joissa lapset on täynnä kärpäsiä eikä ymmärrä mitä tapahtuu. Että se on niinku, että se on aika iso ongelma kyllä ja säälittävä. Että kärsimys on varmaan. Mutta sitten tietysti lääkärit osaa sanoa, että ei tuo enää mitään mistään tajuakaan. Niin. Niin, että siinä se lapsi makaa niin kuin vatsaturvoksissa ja äidistä ei mitään tule ja siinä se äitikin könöttää siinä vaan niin kuin silmät sameena ja lapsi on silmät sameena. Ei ne mitään tajua, että se, mutta onhan siis ulkoa katsottuna sehän on ihan hirveä vaihe, että se on niin kuin siinä. Mutta meillä on vapaaehtoisesti samaan tilaan ajautuvia ihmisiä meidän yhteiskunnassa mielettömästi alkoholista ja huumeen käyttöä, jotka on ihan vapaaehtoisesti samassa tilanteessa, että ei ne sit siinä ei se niin kuin mitään tiedä. Sitten se menee vähän niin kuin eksistenssikysymykseksi, että miksi sä oletat, että mitä sulla täytyy olla ja miten sä toimit. Eikä ne ole koskaan ollut tästä objektiivista olettamisseikkaakaan, että miten se fokus asetetaan, minkälaista mulla pitäisi olla ja näin. Juteltiin siellä yhden Namibian kuninkaan kanssa, joka oli sitä mieltä, että se vastusti vaaleja sen takia, että vaalit on vastenmielisiä, koska sen jälkeen taas kaikki aina muuttuu. Että tämä pitäisi olla niin kuningashomma ja hän edustaa niin kuin meillä olisi joku Savon kuningas, joka edustaa sekä niin kuin rikkaita savolaisia ja köyhiä savolaisia ja ne käy sille puhumassa ja toimii. Että tavallaan siinä kulttuuriin niin kuin työntää joku ja vaikuttaa siihen, niin se on vaikeaa. Mitä sä sillä Afrikassa oot tehnyt? Mä oon sille soitellut, sä oot tosiaan ollut tulossa tai menossa sinne. Teekö sä jotain TV-hommia? No, me ollaan tekemässä Pekka Himasen kanssa semmoista merkittävää Dignity-projektia, jossa Pekka Himanen on ollut jo pitempään. Siinä sitten on merkittäviä sekä Suomen kansalaisia että ulkomaalaisia. Mutta siis rikotteko te köyhyyden palasiksi, että me ymmärretään, mistä se johtuu? Joo, kyllä me siis vähän niin kuin meitä kiinnostaa tässä, tai se mitä siellä kuvataan, niin Pekka haastattelee merkittävästi. Me käytiin haastattelemassa Desmond Tutua ja muuta. Tämä kärsimys ja sitten ihmisarvo, ja nämä on niin kuin keskeisiä, että koettaa valottaa sitä. Ja me nyt haastellaan siinä sarjaa sitten ihmisiä ympäri maailmaa, merkittäviä ihmisiä, niin kuin näitä maailmanvaltiaita ja näitä, ja on saatu lupa haastatella niitä. Ja sitten näitä, jotka ymmärtävät jotain, Stiglitzia, taloustieteiden niin kuin nobelistia ja tällaisia, jotka tietää, että onko köyhyys poistettavissa. Onko se? No köyhyyshän on poistettavissa, sehän ei ole. Että sehän oli ennen, silloin kun mä olin kansakoulussa, niin silloin oli se vale vielä olemassa, että opettaja kysyi meiltä, arvatkaapas minkälainen tilanne tulisi, jos kaikki maailman tasot varat jaettaisiin kaikkien ihmisten kesken tasan. Niin olisiko se, että meillä kaikilla olisi oma kotitalo, meillä kaikilla olisi tuommoinen kerrostalohuoneisto tai sitten pienempi mökki vai ihan savimaja? Tai jotain isompaa rakennusta sitten. Kaikki arvasi väärin. Opettaja oli ylpeä voida sanoa, että savimaja meillä kaikilla olisi. Ja eihän se mikään savimaja. Siis se, että joihinkin olosuhteisiin savimaja soveltuu ihan yhtä hyvin kuin iglu, eikä eskimoista vaihtaisi. Ja siinä on aika vaikea rakentaa mistään muusta kuin siitä aineesta, joka toimii hyvin, ja sitä voidaan uusia. Ei se ole mikään köyhyyden merkki, että asuu iglussa. Ja mutta
mutta kyllähän köyhyys on poistettavissa. Mutta tietysti musta tämä puhe kaikesta köyhyydestä niin on tämmöinen se on sen agendan ilmenemismuoto, jonka todellinen sisältö on se, että nuo köyhät kuolee pois AIDSiin. Mutta onko meillä köyhiä täällä? Onhan meillä köyhiä Niin. Joo, onhan meillä perustoimeentulorajoilla olevia ihmisiä, joilla ilmainen leipä on tarpeellista ja roskisdyykkaaminen ja koiraruoka, pakaste altaasta ostaminen on niin kuin tyypillistä ja pystyy ostamaan 5 senttiä jotain makkaraa ja muuta. Että kyllähän meillä on siis todella köyhiä ihmisiä paljon. Jussi Parviainen, mikä sun missio nyt on? Sä oot tulikivenä riehunut tuolla, Juska Parma oli Jumala ja sen myötä tuli ahdistustermikin käyttöön. Sitten Niin. sä oot elänyt omaa elämääsi, niin onko sä nyt pappi vai saarnamies vai onko sä joku näyttäjä? En mä tiedä, kun teatteritekeminen vähän loppui niihin, kun oli sitten, niin ne ristiriidotti kai sitten niin vahvasti ympäristöä, mutta nyt mä lähinnä tutkin ehkä tätä ensimmäisen ajattelun syntymistä tai niin kuin tätä dramaturgiaa, että miten me niin kuin havaitaan köyhä tai rikas tai tuon puoleinen tai tämän puoleinen tai että mihin se perustuu, miten me pidetään tosi olevaisena. Ja se on niin kuin mun niin kuin nykyinen työni. Ja nyt mä kirjoitan tuommoista kirjaa Havaintoja rakkaudesta, joka nyt on valmis kirjalliselta osaltaan. Ja sitten tuommoinen Jeesuksen menestystarinakirja, joka on aika uskonnollinen, mutta sillä tavalla käänteen tekevä, että Jeesusta ei nähdä tragedian hahmona, vaan siis menestyksen niin kuin suurimpana menestyjänä, mitä maailmassa on ollut. Että hän ei kukaan tähän mennessä ole voittanut kuolemaa. Että se nyt on, niin kuin, siihen ei pysty Bill Gatesikään, eikä Walt Disney kai sitä yritti. Walt Disney on syväjäähdytettynä, että se joskus voitaisiin herättää, mutta oliko sen ajan syväjäähdytystekniikka semmoinen, että sitten sitä saatavissa takaisin ylös. Mutta joka tapauksessa voitti köyhyyden ja sitten oli täysin pyyteetön, että suuntasi kaiken niin kuin toisten eteen, että Jeesus teki toiseen ajattelun maailmaan, niin kuin länsimaisessa ajatteluhistoriassa, että toinen on ensimmäinen. Ja että ajattele toista, unohda itsesi ja ajattele toista ensimmäisenä, niin silloin sä teet sen kaiken niin kuin sekä yhteiseksi hyväksi, että sitten epäsuorasti omaksi hyväksi. Ja jos et ajattele sitä epäsuoraa reittiä, että tämä koituu mulle kuitenkin, vaan teet sen absoluuttisen pyyteettömästi, niin silloin sä manifestoit siinä niin kuin äärettömyyden ja ikuisuuden. Ja silloin se tavallaan se Jumala, joksi Jeesus Jumalan näin esimerkiksi tuossa Tuomainen evankeliumissa määrittelee, niin on läsnä. Tätä ajatusta mä nyt tässä niin kuin viljelen ja nivellän, polveutan. Siis, sullahan on körttiläinen tausta. Onko sä uskovainen ja mitä se uskovainen ylipäätään tarkoittaa? En mä oikeastaan mikään uskovainen ole ikinä ollut. Että mä oon ollut uskonnollisessa yhteisöissä niin paljon lapsesta asti, ettei mulla ole mitään semmoista niin sanottua uskoon tulemista tai uskossa olemisen tunnetta tai mitään tämmöistä ikinä ollut. Mutta kyllä mä siis niin kuin Jumalaan uskon tietämättä mihin uskon. Jumalahan on ilmoittanut itse asiassa sanomalla, että minä olen se, joka minä olen. No, siihen on niin kuin, siihen uskominen ei ole ihan helppoa. Mutta onko niin, että jos ei olisi mihin uskoon, niin Jussi Parviainen tulisi hulluksi? No mä ajattelen siis uskomista. Uskominenhan on siis niin kuin vanhassa seemiläisessä ja aramatian kielessä, niin uskominenhan tarkoittaa sitä, että siis se on niin kuin varminta tietoa. Se, johon voidaan uskoa. Ja taas tietäminen on niin kuin vähän kyseenalainen kysymys, koska me ei oikein niin kuin voida tietää, että faktojen varassa tapahtuva elämä on kyllä aika epätodellista siksi, että faktuumi on niin iso, jos me järjellä koetaan tehdä oikeita päätöksiä, niin faktuumi on niin iso, että ensimmäiset faktat tehtiin vanhentua ennen kuin viimeiset on kasassa. Että emme oikein järjellä osaa tehdä, että meidän pitää jotenkin niin kuin sisäisellä semmoisella yleisellä oikeudentajulla ja näin, niin päästä niin kuin tietämään, käsittämään oikea ja väärä. Sehän on helppoa, kun jos sä sijoitat itsesi toisen paikalle, että mitä toivoisit itsellesi tehtävän tai mitä et toivoisi itsellesi tehtävän, niin suhtaudu sillä tavalla toiseen. Jos et toivo, että sulta vedetään leipä suusta tai jätetään sut ruokkimatta tai pidetään sua kylmissä tai että taas sulla annetaan jotain, niin miksi et toimisi niin. Mutta siis usko on siis se on niin kuin
tosinta kaikista. Latinaksi se on verissimus, eli kaikkein tosin. Ja se on niin kuin tavallaan se, mihin me uskotaan. Ja silloin tavallaan kysymys ei ole tietämisestä, vaan käsittämisestä. Aleksis Kivi toi muuten suomen kieleen sanan käsittää, joka tarkoittaa, että sä oot niin kuin käteen. Mä käsitän tämän. Että sä sillä tavalla lainausmerkeissä tiedät, että sä käsität, joo, tämä on näin. Ja se on silloin niin kuin varminta tietoa ja siihen sä voit uskoa. Mutta se, mitä toinen sulle tuo tietona ja tilastoina ja muina, niihin on niin kuin vaikea uskoa, koska no, tilaston tai minkä tahansa laatijan se intensiivi on siinä läsnä ja muokkaa sitä sitten, ja sitten tilaus sille yleensä on niin kuin se suurempi tekijä kuin sen niin kuin muutostekijä, mikä siellä mukaan on. Jussi Parvinen, sä uskot absoluuttiseen pahaan, joka vaikuttaa maailmassa. Mitä se tarkoittaa? Onko saatana olemassa? Absoluuttinen paha on siis se, että varmaan noin niin kuin kineettisesti vaikea määritellä, että missä se sijaitsisi aineena tai näin, mutta kyllä siis... No rahahan on paha joidenkin mielestä. No joo, raha on mun mielestä siis paha siis suoraan, kun kaikki mitä pahaa rahassa on, niin sehän on niin kuin ihan naurettava lause, että rahahan on vaan väline. Rahahan ei ole väline, rahahan on nimenomaan päämäärä. Että sehän on niin kuin suurinta paskaa, millä ihmiset koettavat harhauttaa niin kuin varallisuuden puolesta tai varallisuutta tavoittelevat ihmiset. Se on sama kuin mitä pahaa aseissa on. No nehän on tarkoitettu niin kuin ampumiseksi ja sitten suunniteltu yleensä vielä, että aika tarkasti osuu ja räjähtää ja plasmaluoti tai joku muu toimii tosi tehokkaasti ihmisissä, mitä pahaa aseissa on, mitä pahaa myrkyissä on, jotka on tarkoitettu ihmisten myrkyttämiseen, mitä pahaa taistelukaasuissa on. No siis ne on pahaa varten rakennettu. Kyllähän raha siis, vaikka jos se olisi niin kuin vaihtokaupan jälkeen tullut semmoinen niin kuin arvonmittausväline, niin siihen siinä tämmöisessä näin, niin kuin jos sitä irrotetaan kaikista olosuhteista, niin siinä voida mitään pahaa todeta olevan, mutta kun ei rahaa irti niin kuin mistään olosuhteista. Ihmiset keräävät nimenomaan rahaa, joka on valtaa ja tyydyttää, aiheuttaa omnipotenssia ja erektion suorastaan. Siis tuntea olevansa riittävän rikas, niin sillä voi varmaan masturboida. Ja monet varakkaat on sen näköisiäkin, että niillä on käsi jossakin. Se on totta muuten. Että ne on sen näköisiäkin, että niillä on niin kuin oma käsi perseessä tai jotain ja harrastavat niin kuin. Ja sen jälkeen tuleekin sitten tämmöiset sadomasokistiset leikit tai alistamisleikit, että tämmöiset niin kuin mustan magian harjoittajat niin kuin kautta Euroopan historian on ollut aina niin kuin varakas väestö, joka on kutsunut sinne niin kuin saatanaa saadakseen vähän lisää fiboja. Ja niissä sitten on ollut aina näissä salaseuroissa niin sitten tämä seksuaalinen leikki mukana. Ja siellä sitten on tapettu ihmisiä tai jotakin muuta ja sitten irstailtu tavattomasti. Että sekä siis tämmöinen niin kuin moraalin löystyminen, hengenkurimus ja kaikki, niin se kuuluu. Mä uskon, että varakas väestö nauttii niin kuin sadistisen luonteensa vuoksi, jonka raha ja sitä omaisuuden mukana tuoma eriarvoinen ajattelu sitten niin kuin järjestelee sen päässä. Niin se täytyy tuottaa nautintoa, kun jos omaisuus tuottaa sinällään nautintoa, niin siihen polarisaatioon kuuluu, että toisen köyhyys tuottaa myös nautintoa. Että köyhyyttä ei voi poistaa, niin kun silloin se kiellettäisiin joiltakin nautinto. Eli onko raha saatana? No kyllä raha on niin kuin tosi paha, että tuskin minkään muun vuoksi kuin maallisen omaisuuden ja rahan vuoksi ihmisiä on tapettu yhtä paljon. Rakkauden vuoksi on käytetty paljon sotia ja muuta, mutta kyllä raha, siis nyt jos ajattelet, minkä takia amerikkalaiset tuhoavat yhden maailman vanhimmista kulttuureista ja mihin se johtaa ja kuinka siivotonta se on ja Irakissa ja nyt ne aikoo vielä siis niin kuin Iraniin ja muuta sillä oikeudella, että niillä on ydinase. No on heilläkin ydinase, mutta se on eri asia, kun he on kapteeni Amerikka. Ja sitten tavallaan niin onhan George Bush niin kuin, onhan se pahan henkilöitymä.
eihän sitä siis paha henkilöityy siinä, että me ajatellaan mitä se säälimättömyys ja puhua niin kuin Jumalan siunaamasta lähdöstä sinne. Et ensin käydään Afganistan niin kuin, ja sitten jotkut vielä puoltaa, että onhan se hirveä se niiden uskontojen tekijät tai shiojen ja sunnien, joiden taas niin kuin shialaisuudessa esimerkiksi, sunneilla varsinkin, niin sunneilla on tosi komea mystiikka ja niin kuin todella hieno se niiden filosofia. Ei se ole ollenkaan mitään, että lentää ja kiljua, kun kone syöksyy jonnekin World Trade Centerin torniin, vaan se ajattelu, mikä siellä niin on, niin kuin, se on semmoista, johon niin kuin George W. Bushin älykkyysamäärä ei riitä. Onko jokainen ihminen paha? No kyllä jokainen on pahaa vietävissä, että ihminenhän ei ole oikeasti mitään, että jos tämmöistä Kasper Hauseria katsoo 16-vuotiaaksi eletään jossakin tynnyrissä tai huoneessa. Luin juuri Matt Friedlin geenitutkimuskirjasta tämmöisen hyvän tarinan jostakin tytöstä, jota pidettiin kanssa joku 18-vuotiaaksi samassa huoneessa, joka sitten ikinä oppinut puhumaan. Se olisi 2 sanaa vaan niin kuin no more ja stop it. Sitten se pelkäsi siitä asti elämän murinaa, koska isä kävi aina murisemassa ovella. Sitten se pelkäsi, se oli pimeä huone ja se oli sidottu siellä semmoiseen tuoliin, jonka alla oli sitten pytty, että kaikki tarpeet valuu sinne. Niin ihminenhän ei ole mitään oikeasti. 2001 tuli tämän meidän vanhan geenitietouden päälle, jolla me kuviteltiin, että meillä on noin 100 000 geeniä, jotka pystyy determinoimaan meidän kohtalon, mutta 2001 tuli tämä Venterin geenitutkimus, että meillä on vain 30 000 geeniä, joka on joku 10 000 geeniä enemmän kuin madolla. Niin ihmeenhän ei ole paljon mitään. Että sitten jos siihen se, miten se koulutetaan, jos on huoneessa, jossa sille ei anneta mitään impulsseja, siitä ei tule ikinä mitään. Jos on olosuhteissa, jos sille tarjotaan hyvää, se oppii hyvän ajattelun ja toisten puolesta toimimisen ja järkeilemisen, niin se voi tuottaa hyvää. Jos se on huonoissa olosuhteissa ja jos se ahneus ja muut niin kuin esimerkiksi amerikkalaisen ajattelun piirissä kasvaminen tai vaikka suomalaisessa, niin kuin jossa raha ja koulutus ja kauppakorkea ovat ne ratkaisevat asiat tai muu tämmöisen anglosaksian maailman niin kuin, moraalin, jossa niin kuin varallisuudella tullaan joksikin ihmisinä, niin tai sitten tämmöisen suoraan niin kuin rosvaamisen ja pahan maailman. Venäjällä oli joskus tässä Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen niin kuin merkittävinä ammatteina nuorten keskuudessa koulussa tehdyissä kyselyissä, niin pojilla oli haaveammattina mafian sotilas ja tytöillä prostituoitu, koska on niin mukavaa olla siellä illat humalassa ja sitten pyöriä herraseurassa hajuvesillä ja sitten saada vielä pääsen päätteeksi orgasmeja. Niin kyllä ihminen on vietävissä ihan mihin tahansa, että ihminen olisi alkujaan paha tai hyvä, niin sille ei oikeasti ole ratkaisua, mutta ihminen on niin muovautuva, että se ihmisen muovautuvuus tai miksi se voidaan tehdä, niin se on se määräävä juttu. Jussi Parviainen Yle-Kuun Olka-K-ohjelman vieraana nappasit luurit pois päästä ja kysyt, että Laurako tässä laulaa. Mitä sä tykkäsit Malmivaaran kappaleesta? Tämä kuulosti niin kuin hyvältä ja sitten niin kuin ihan niin kuin tämä melodiassa pysyminen. Näyttelijät laulaa niin kernaasti ja joskus silloin laululiikkeen aikaan oli Rea Mauranen ja Sinikka Sokka ja monet, jotka laulaa hyvin ja sitten muutakin on tullut. Tapanisen Ullahan on niin kuin, ja Eija Ahvo ja tällaisia, jotka on siis niin kuin ihan laulajia. Tosin vähän monessa on se teatterilaulun tai sen traditio, mutta kenessäpä ei olisi, että samalla tavalla niin kuin iskelmälaulajat laulaa kaikki niin kuin sitä iskelmää, semmoista niin kuin ohentavat ja siirtelevät sillä tavalla, että sekin on aika niin kuin merkillistä. Ja operatraditio taas on semmoinen oma niin kuin ölinänsä, että toi laulu paljon nätimmin, niin kun se oikein osannut laulaa vielä tämä mikäs tämä nyt onkaan, tämä blondi tuli taloon nainen, tämä Hälvä.
hälvä, mutta sitten yhtäkkiä se oli jossakin joulukonsertissa, kun se oli vuodellut Sibelius Akatemiassa, niin se jotakin semmoista varpunen jouluaamuna, niin se ulisi siinä niin kuin joku kuristettava kurki niin kuin jäisellä suolla, sillä että se niin kuin purtailla. Niin se oli niin kuin, että mitään helvettiä, että se oli niin kuin ihan sietämätöntä. Että tuossa toi kuulosti sen omalta ääneltä ja mun mielestä se niinku artikuloi. Se on niinku hyvä ohje, joka Toni Edelman, joka oli silloin kun mä olin teatterikoulussa opiskelijana, niin Toni Edelman oli musiikinopettajana ja se aina opetti. Ja Chydenius tästä sama asia, että laulan niin kuin puhut, että sano se asia siellä. Ja tuossa musta oli toi niinku hienosti. No sä et ole laulua levylle asti ainakaan vetässä. Jussi Parviainen, vaikka paljon oot tehnyt ja omat kiihkos on sua vienyt tuolla ja narsistiset puristukset vääntänyt. Onko sulla mitään asiaa, mitä sä häpeät omista tekemisistäsi? Kadukse jotain? Katuminen vai ei paljon auta. Onko se sun mielestä turhaa? Niin, no se on tietysti toisia kohtaan tekemiä juttuja. Voi katua niin, että koittaa selvittää niitä asioita ja niitä aikeita ja tehdä toiselle ymmärrettäväksi, että se toinen ei niin kuin, ja pyytää anteeksi tai näin. Tai sitten, tai antaa anteeksi, jos kokee, että joku on tehnyt jotain semmoista. Anteeksi antamisen suhteen mä oon vähän skeptinen silleen, että se usein on niin kuin oma tunne, jossa koetaan, niin kuin, mutta jos nyt on tehty jotain semmoista, että esimerkiksi vanhemmat murhattu, niin se nyt on aika realistista niin kuin koettua kärsimystä ja pystyy antamaan anteeksi. Joo, mutta anteeksi antaminen, sitähän voi tulla ihan huumekin, sillä on niin kuin aivan helvetin hyvä anteeksi antaa. Lähtee kelluu sen päälle sitten. Joo, ja näitä anteeksi antamisen jeesustelijoita tietysti on, niin kuin, jotka kuvittelevat olevansa niin kuin sillä suuria, että kykenevät antamaan anteeksi. Mutta ehkä anteeksi pyytäminen tai niin kuin hyvittäminen tai jokin sellainen voi olla jotakin, että semmoisia sanoja ja semmoisia tekoja varmasti on tullut tehtyä ja semmoisia vankkureita päästettyä liikkeelle, että kannattaisi joskus pysähtyä ja miettiä, missä ne nyt menee ja ketä ne on satuttanut ja selvittää asioita. Että kyllähän pahaa mieltä varmasti on tullut tuotettua aika paljon, mutta ei mä toki osaa sanoa, kun ei elämässä sillä tavalla ole, niin kuin jos ajatellaan, että kohtalon vaihtoehdot. No kohtaloon mä tietysti tietenkään en usko, että kohtalohan on ihmisen suurin niin kuin keksintö ja kauhean keksintö, että muka kohtalo olisi siis, että meillä on joku tulevaisuus. Eikö meillä ole tulevaisuutta? No siis meillähän on vain tämä hetki ja menneisyyskin on aika hatarasti ihmisillä päässä. Jonkinlaisena kertymänähän tietysti kaikki on tässä läsnä, mutta me emme tiedä mitään niin kuin tulevista sekunneista tai siitä, mitä meille tapahtuu kohta tai mitä meidän läheisille tapahtuu kohta tai omaisille tai muille ihmisille maailmassa, jotka muuttaa sitten kaikkea, että tulevaisuutta siinä mielessä niin kuin ei ole ja sitten se varsinkaan kohtaloa, että mulle tulee käymään jollakin tavalla, niin sitä sitten tietysti narsistinen ihminen säikähtää aina ja sitten se käyttää siitä asti elämänsä kohtalon vastustamiseen. Ja siinä käy juuri niin, että se yleensä toteuttaa, että ihminen, joka päättää, että Herra Jumala yhtäkkiä siinä tyytymättömyydessään, että mitä on tehnyt ja miksi on tullut tehtyään niin kuin on tullut toimineeksi, niin päättää sitten muuttaa kaiken ja säikähtää sen sitä esimerkiksi, että kuolee yksinäisenä, niin lähtee sitten niin kuin etsimään ihmisseuraa. Ja sitten sehän ei välttämättä sillä tavalla löydy, niin kuin samat jos vastustaisi sitä, että en kuole köyhänä, niin alkaa tehdä rahaa. Ja rahan tekeminenhän ei oikein onnistu. Täytyisi pystyä valmistamaan hyödykkeitä tai myymään palveluita, joista siunaantuu se. Mutta kohtalon vastustaminen, se että meillä on, sehän on siis, kohtalokäsitehän tulee siis pakanauskonnoista ja antiikin tragedioista, jos ihmiset vastustivat kohtaloa. Ja sitten se kohtalon vastustaminen on niin kuin Jumalan vastustamista. Ja siinä ihminen syyllistyy semmoiseen rajarikokseen, joka on niin kuin hybris ja rajarikos on tavallaan niin kuin synti. Eli se astuu Jumalan tontille ja rupeaa määräilemään, mitä hänelle käy. Ja tämä on siirtynyt, tämä tämmöinen niin kuin kohtalon paradigma tai yleissääntö, niin on siirtynyt meihin, että ihmisiltä kysyt, että uskotko sä kohtaloon, niin ei. Ja sitten kuitenkin me toimitaan, sitten jos katsot sen toimintamalleja ja jäljittää sitten yhdessä vaikka, että missä kohdassa sä oot niin kuin torjunut jotakin pelkoa, että sulle käy näin tai näin, niin meillä on hirmuinen niin kehitys kuitenkin, että meille tulee käymään tietyllä tavalla. Tai että jollekin yhtiölle tosi pitkään on osattu puhua, että sitten kun Nokia enää ei ole, mutta Nokia taas on
niin kuin voimissaan. Mutta että oli jo pitkään, no niin kyllä se loppuu, niin kuin, ja kaikki loppuu aikana. Että meillä on semmoinen, niin kuin, se vaikuttaa meidän päähän tosi isosti. Sen takia niin kuin katuminen tai tämmöinen on niin kuin aika kyseenalaisia, koska mitä on tapahtunut todella on aina aika epäselvää. Että itse voi kokea jonkun asian täysin toisin kuin toinen, mutta kyllä joitakin loukkauksia tietysti tai sellaisia niin kuin pahan olon aiheuttamisia ja tällaisia on, joiden suhteen kannattaisi niin kuin korjata asioita. Säkin oot joutunut ja saanut ja joskus varmaan halunnutkin. Aina vähän iän mukaan vaihtelee meillä kullakin, mutta jos sä nyt oot julkisuuden ihminen, niin joutunut ja saanut ja itse oot mennyt tekemään ja elämään elämäänsä aika näkyvästi. Esimerkiksi avioliittojen rikkoutuminen on ollut aika näkyvää. Vihaatko sä sun entisiä vaimoja? Ei. Enkä mä mä oon ollut 2 kertaa naimisissa jo, mutta 1 kerran ihan lapsena. Ja sitten nyt on toisen kerran hattu ruotsalaisen kanssa, ne on niin kuin tämmöisiä avoliittoratkaisuja. Ja en mä oikein vihaa sitä, mutta vihahan on niin iso tunne, että en sitä edes jaksa tuntea, että pitää olla tosi niin kuin kova sälli, että jaksaa motivoitua siihen, ryhtyä siihen, että asiat unohtuu ja regressio armahtaa. Ihminen unohtaa asioita. Ei mulla mutta ei välttämättä ole niin kuin kovin hyviä välejäkään. Niin kuin, ja joskus tuntuu, että ne saisi olla paremmat, mutta ei se pelkästään itsestä ole kiinni. Että jos toinen ei siedä tai tahdo, että ne välit on paremmat, niin mikäpä siihen olet vaikuttamaan. Mutta ei mulla semmoista, niin kuin, ei mulla oikeastaan ketään ihmistä kohtaan semmoista vihan tunnetta ole, mutta jotkut on kyllä niin kuin todella vastenmielisiä, synnyttävät aina niin kuin aivan älyttömiä ajatuksia, niin kuin, että, siis niin kuin puistattavia ajatuksia, tai yleensä semmoista ihmistä, joita ei tunne, mutta esimerkiksi tämä niin kuin Bush-esimerkki tai Putin, tai jotkut tällaiset, joita voi, jota voi sietää minkäänlaisissa ajatuksissa, mitä Putin tekee nyt siinä maassa, että viime vuonna se karkotti siellä 50 ulkomaista toimittajaa ja Forbesin päätoimittaja ammuttiin. En sano, että Putin sen ampui, mutta sitten se vangitsee siellä ihmisiä siellä kohta niin kuin Stalinin tyyppisesti ja sitten sallii tietysti suurvaltana ton jenkkien tekemät hommat saadakseen itse harjoittaa sitä tšetšeenipolitiikkaa ja myrkyttää teatterillisen ihmisiä kaasulla, johon ei vasta myrkkyä edes olekaan. Ja, et sillä ei ole niin kuin mitään, eikä suostu sovintoon ja juhlii, palkitsee ihmisiä, jotka tappavat jonkun Ruslan Max Hadovin, joka oli kuitenkin niin kuin ainoa rauhanrakentaja, koitti tuossa. Niin on semmoista, niin kuin, tai sitten musta on vaikeaa ymmärtää, että silloin kun Venäjä hyökkäsi Tšetšeeniään, niin Suomessa esimerkiksi Martti Ahtisaari sanoi, että se on niiden sisäinen asia. Niin, eikä se ollut Neuvostoliitto, niin millä tavalla se on sisäinen asia. Sama kun Irak menee Kuwaitiin, niin ei se ole niiden sisäinen asia, vaan sitten sinne Yhdysvallat menee ja toimii niin, että mitä Bush tekee tuolla Irakissa, tuhoten sen Afganistanin kulttuurin Irakin, niin kun, ja sen, miten paljon siellä on kuollut amerikkalaisia muita siviilejä, missä olosuhteissa ne elää, entä sitä ei ole talouspakotteet, kuinka paljon siellä kuoli lapsia ja muuta, niin onhan se siis niinku semmoista, että semmoista ihmistä kohtaan täytyy tuntea, että mä en ymmärrä, että kun Tarja Halonen voi niin kuin naureskella samassa kuvassa sen kanssa ja käydä korjaamassa sen kravattia niin kuin, näin niin kuin silleen niin kuin ämmämäisesti mennä, että semmoista niin kuin jotakin aivan kuvottavaa. Että täytyisi ihmisellä olla sen verran niin kuin pokeria tai niin kuin perusasioissa pysymistä, että asialliset välit totta kai ja diplomatia ja kaikki, mutta että siinä niin kuin semmoinen käkättävänä akkana meneminen ja musta se on jotenkin semmoista, että se vetää kananlihalle. Ja missä se moraali, onko tässä maailmassa moraalia? Mä en nyt sano, että onko se moraali
Vedän vähän sinun päin. Kainuulainen kuivettunut akka, joka siellä vielä, no entä pikkusia tiloja enää edes ole. Ne on pantu lihoiksi lehmät ja isot tilat, tai sitten saarenmaalainen eukko, joka niillä on pari kantturaa vielä siellä. Onko se moraali siinä töllissä? Onko sitä enää missään isommissa piireissä? Onko muodikasta edes puhua moraalista? Kyllä moraalista pitäisi puhua koko ajan. Tai etiikasta ainakin sille, että mikä on niin kuin eettisesti oikein. Se, että ihmiset opettelisi. Siis moraalihan on tietysti siis niin kuin moraalisääntö, että on niin kuin sääntö ja normi ja laki, jotka menee siinä järjestyksessä, mutta että moraali kuitenkin on ehkä se moralisointiin ja muihin johtaa. Että moraalihan on niin kuin tälleen niin kuin käyttäytymistä säätävä etiikka taas on sitten niin kuin ajattelun tasolla ja sitten johtaa sinne, mutta siitähän on neurofysiologisia tutkimuksia olemassa, että eettisten probleemien harjoittamispyrkimystä, mikä tässä nyt olisi oikein, miten pitäisi tehdä oikein, niin se kehittää siis aivoihin uusia funktioita, koska ne on valintamekanoja. Että ihminen oppii ratkaisemaan vaikeampia kysymyksiä, mikä on oikein ja mikä väärin, ja olemaan sitten niin kuin tämän moraalialueen sisällä pätevämpi. Niin kyllä sitä pitäisi siis harjoittaa, mutta eivät ihmiset harjoita sitä, että se ahneus ja voiton pyynti ja muu on vieneet sen, että tavallaan niin kuin moraalista puhuminenkin muuttuu jotenkin silleen, ja sitä sekoitetaan heti moralismiin, ja sitten moraali on lähinnä niin kuin tavallaan vanhoillisesti ne kirkon sisällä olevan ja moraalisääntöä vahtivan. Jos se pannaan rakennukseen, ovi kiinni, että siellä ne. Niin, joo, kyllä. Ja sitten se on niin kuin moraalisääntöä vahtivien niin kuin kielellistä välineistöä, vaikka se itse asiassa täytyisi olla, että mikä tässä on oikein, mitä täytyy tehdä. Että siis eihän noita ongelmia sen takia, että ratkaisevat ihmiset ei osaa ajatella. Siis mä väitän, että siis suurin osa maailman ihmisistä, jotka asioista päättää, ei osaa ajatella. Ne ei osaa ajatella, se on ihan fakta. Jos ottaisi tuohon nyt näitä maailmaa niin kuin isoissa viroissa hallitsevia ihmisiä ja katsoisi, miten ne ajattelee, niin ei ne osaa ajatella. Jussi Parvinen, minkälainen jumppa, mistä voisi lähteä liikkeelle? Minkälainen tehtävä tehtäisiin bussille, että se rupeisi vähän treenailemaan? Mä en pysty, että ihminen ilman niin kuin eettistä valveutumista pystyy ajattelemaan, koska jos se nyt sanot vaikka bussille, että open your mind, niin mitään ei aukea, koska ei se voi avata niin kuin esimerkiksi 180 astetta niin kuin mielestänsä, silmistänsä, koska sitten jo näkyisi sellaisia asioita, joita sen on suljettava pois, kun sen on niin kuin lokeroitava ja silmälaputettava itsensä. Ja sitten tavallaan se pystyy ottaa vastaan niin kuin informaatiota ihmisestä. Se on joutunut sulkemaan sen kanavan, koska se on tehnyt niin paljon väärin tietäen, kuinka paljon hän itse niin kuin rakastaa omaa lastaan tai näitä näin, ja kuinka surullinen hän on koiransa kuolemasta. Joskus se oli silloin, kun Lyndon B. Johnsonin tytär juoksi keskelle jotakin, olikohan senaatissa vai missä se oli, että niiden koira on kuollut ja kuinka kaikki oli tosi niin kuin surullisia siinä Vietnamin sodan aikaan. Se oli uutinen, että mitenkä murheellinen se on koiran kuolemasta ja siellä kuolee ihmisiä ja näin. Niin kyllähän se, jos otat nämä faktat käteen ja sitten panet ne jonkun eteen ja se ei näe niille mitään eroa, niin onko kysymys ajattelemisesta enää? Et mä en usko, että kun ajattelemme, ne on kuitenkin sillä tavalla niin kuin eettinen prosessi, että kyllähän tässä tapahtuu tämmöistä niin kuin sensuroivia aivokerrosten ja tämmöisen niin kuin tätä korteksin sisällä ja sitten näin tapahtuu niin kuin jotain ja muistetaan jotakin ja koteloidaan jotakin, mutta kun ajattelu on ennen kaikkea se on niin kuin eettinen prosessi, että mikä on hyvin, mikä on oikein. Sen täytyy johtaa johonkin, muuten se on semmoista matemaattista tai lineaarista, vaan että se johtaa johonkin ketjuun. Se on vähän niin kuin koodin tekemistä, niin kuin jotakin jaavaa, että on nollaa ja ykköstä. Mutta ajatteleminen, että se muuttuu toiminnaksi, niin edellyttää niin kuin tavallaan semmoisen eettisen ryhtymän. Niin mä luulen, että näiltä puuttuu niin kuin aivoista semmoiset harjaantumattomat niin kuin tekijät niin kuin pois surkastuneina. Ja ne on niin robotioituja ja sitten sillä tavalla ja sitten ainoastaan vaan niin kuin tämmöiset kyberneettiset ulottuvuudet, että ne katsoo niin kuin tilastoja ja jotakin muuta näin tehdään ja näin. Ja sitten jos siinä ei ole tunnetta mukana, niin se ei voi olla niin kuin kokonaisvaltainen eikä kokonaisvaltaisesti oikeaan toimintaan johtava, niin ollen ei voi puhua ajattelusta, koska kaikki ajattelu historiassa oleva niin kuin ponnistaa niin kuin sitä eettisestä ryhtymästä, miksi ajatella ja mitä tämän takana on, mihin tämä johtaa, onko tämä oleminen näin oikein, voidaanko tehdä toisin ja niin edelleen. Että ajattelun motiivihan on siis ihmisellä tämän elon, joka on tietysti rajallinen tämä biomekanismin ikä, niin ymmärtää siinä tapahtuva
ja sitten siinä yhteisössä tapahtuva, että kuinka paljon se koskee itseään ja näin. Ja jos joku on kokonaisen ulkopuolelta, niin ei voi pitää sitä enää niin kuin ajattelevana olentona. Se ei siis se ei ole tavallaan niin kuin olemassa ihmisenä, että se on olemassa niin kuin jonakin käsinukkena, niin kuin Bush tietysti onkin jotenkin lännenvaltioiden käsinukke, joka ei tiedä mitä tekee ja siis itse käsitä niin kuin tekemäänsä tai eikä silloin varaa käsittää, koska senhän pitäisi nousta heti hirteen. Ja maailmahan on ihan vääränään siis, että löytyyhän niitä kaikista, että Nelson Mandelat ja kaikki, niin kyllähän ne silloin joku Winnie Mandela näissä tapatti näitä ihmisiä ja muuta, niin monesti siellä hyvässä piilee niin kuin yhtä reipas se asia, että siihen sortuu yksi jos toinen. Mutta ajattelu lakkaa silloin, ihmisestä tulee niin kuin toimiessaan väärin, ihminen tekee itsestään typerän. Ja sen jälkeen se kärsii, jos se ajattelee sitä tai koeta perua sitä tai muuttaa ajattelua, niin se jatkaa typerää kehitystä ja sitten se on, regressio armahtaisi typeryydestä, jos se on koko ajan ahdistusta, mutta muuten se on vain koko ajan vaan typerä. Se vaan pyörii typeränä. Että monesti tulee tietysti ihan varhain typeriä murrosiän jälkeen, ja ne on koko elämänsä vaan yhä typerämpiä kuolemaansa asti. Tuohon mäkin uskon. Mä lopetan tämän meidän, tai siis sun läsnäolon täällä todella typerän kysymyksen. Sun on pakko kysyttää, kun sä kirjoitat iltapäivälehteen kolumnia. Sulla on se paita auki, niin hyvät kuulijat, Jussi Parveisella on tuommoinen todella stylivalkoinen paita, ja se on melkein napaasti auki. Miksi se on noin auki? Sulla on hienot ristit siellä roikkumassa. Ei kun kato, kun Sillä on aika hyvä toi rintalihaksista, kyllä. No kato, kun oikeasti se kysymys, että se paita, joka on siis vatsan kohdalta siis niin sopiva, niin ei sovi rintojen kohdalta, okay. Rintalihasten kohdalta kiinni. Että se johtuu vartalon muodosta. Ja mä en siedä sitä painaa sitä pussia, joka syntyy siinä vatsan kohdalla, että se paita olisi niin iso rintakehän kohdalta. Sitten sen hihat olisi liian pitkät, se olisi pussia. Mä haluan, että se on taitti silleen, että se menee housuihin sopivasti. Ja sekin paita, mikä siinä kuvassa oli, niin se oli vähän löysä, että niin siinä sai niitä nappia pidemmälle auki. Mutta oikeasti mä en saa kyllä nappia kiinni kutosta lantion ja vatsan kohdalta, jos tarkkoja ollaan. Sitten alkaa nuo leveät selkälihakset viemään tilaa. Selvä, kiitos. Saat kuljettaa leveät selkälihakset pois tästä studiosta. Kiitos.